Saki on opiskellut Kallion lukiossa Helsingissä viime syksystä lähtien. Hämmästyttävän hyvin jo nyt suomea puhuva Airi innostui Suomesta alun perin soittoharrastuksen kautta. Mä soittaa celloa ja sitten siellä on kansainvälinen esitys ja mä näin yksi suomalainen tyttö ja mä tulen kirjakaveri ja sitten mä tulen kiinnostunut Suomea. Suomen suosio vaihto-oppilaiden kohdemaana on kasvanut viime vuosina jatkuvasti. Erityisesti Italiasta, Saksasta ja juuri Japanista halutaan Suomeen. Vaihto-oppilasjärjestö AFS välittää tänne eripituisiksi jaksoiksi vuodessa yli 200 koululaista. Tämä menestys PISA-tutkimuksissa, niin se on kyllä kiirinyt ympäri maailmaa ja sen jälkeen selvästi nimenomaan koulussa hyvin menestyviä oppilaita on kiinnostanut Suomi. Isäntäperheitä on kuitenkin vaikea löytää. Monelta ensisyksyn vaihto-oppilaalta puuttuu vielä majoitus. Osa ihmisistä arastelee ottaa vierasta nuorta kokonaiseksi lukuvuodeksi tai lukukaudeksi. Että kyllä siinä työtä joudutaan kovasti tekemään. Airin Suomen äiti ei arastellut ja hän on vaihtovuoden aikana oppinut paljon esimerkiksi japanilaisesta kulttuurista. Alun vieraanvaraisuuden jälkeen suhde on muuttunut lähelle oikeaa äiti-lapsi-suhdetta. Miten voisit suositella tätä toimintaa? No ehkä sillä, että kaikkein kovin paikka on se, että kun Airi lähtee kotiin. Se on niin hieno vuosi. Sillä mä suosittelisin jokaiselle. Airi Sasaki on viihtynyt Suomessa niin hyvin, että suunnitelmissa on täällä myös jatko-opintoja. Mä haluan opiskella myös yliopistossa ja nyt mä mietin, miten hae yliopistoon. Sää jatkuu epävakaisena. Onko mettä luvassa